Tässäkin ampuu tuolta. Joo, on verhos, on verhos. Laitetaan tänne mökkiin sitten. Tää on kusinen paikka pelata. Toisella nurkalla. Joo, tulee nade suu. Paskamaista. Oi vittu, sä oli nade. Niin. Tulee jo lähellä tässä pihalla. Kuuluu. Ja kaks äijää vettä. Two guys in the bathroom. Meidän mökkiin vettä. Tuolle pakko hiilata.